Moro! Mä oon ja tässä tulee mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet Palestinan tunnustamisesta valtiona. Nimittäin sosiaalidemokraattinen puolue muutama päivä sitten loi he lausumahan, että Suomen on tunnustettava Palestinan valtio ja edistettävä rauhaa Lähi-idässä. Tää tuli puoluehallitukselta ja puheenjohtajansa suulla ja monen toki ykkösvitjan Demarin somessakin tämä julistus toistettua. Ja heidän logiikka on se, että tällä Palestinan valtion tunnustamisella edistettäisiin rauhaa Lähi-idässä ja jotenkin stabiloitaisiin Palestinaa näiden äärijärjestöjen ikeestä, mutta minä en usko, että näin tulisi tapahtumaan. Mä päinvastoin uskon, että jos Palestiina nyt tunnustetaan, niin Palestinassa merkittävää valtaa pitävää terroristijärjestö Hamas ja muut äärijärjestöt nimenomaan saisi tästä signaalin, että terrorismilla voi saavuttaa sen, mitä haluaa, eli valtaa ja mahdollisesti jopa juutalaisten kansanmurha. Ja mun mielestä tässä koko vasemmiston, mutta erityisesti niin SDPn logiikassa on, on paljon aukkoja, käydään niitä pikkusen läpi. SDPn tiedotteessa sanotaan, että Suomen ja koko kansainvälisen yhteisön on tuettava tulitaakoneuvotteluissa välitteinä toimineiden valtioiden työtä, Jotta Aselepo saadaan aikaan mahdollisimman nopeasti ja Panttivangit vapautettu. Ja mun mielestä tämä on väärä järjestys. Ensin tulisi hamasin vapauttaa panttivangit ja sen jälkeen voidaan neuvotella Asellepo ja sen jälkeen jatkaa ää, muihin rauhan neuvotteluihin. Mutta jos Panttivangit vapautetaan vasta, kun aselepo on saatu aikaan, niin silloinhan Hamas on saanut panttivankeja ottamalla juuri sen, mitä se tavoitteli. Eli se ensin murhasta yli 1200 israelilaista, mukana siviilejä, vauvoja, lapsia, vanhuksia, naisia. Näitä siviiliuhreja poltettiin elävältä, heitä räjäytettiin, heitä ammuttiin, raiskattiin ja kohdeltiin kaltoin aivan käsittämättömillä tavoilla. Ja he ottivat tietysti panttivankeja sen takia, että he ensin voi tehdä näin ja sen jälkeen neuvotella rauhasta uhma, uh, uhkaamalla tappaa nämä panttivangit. Ja jos nyt SDPn ehdotuksen mukaisesti toimittaisi, niin Hamas olisi silloin saanut just mitä se tällä terrorillaan oli vailla. Ja mun mielestä kansainvälinen yhteisö eikä Suomi voi missään tapauksessa palkita Hamasin terroristeja toimimalla tuolla tavalla. Vasemmistolla on pitkät perinteet juutalaisvihassa ja Israel-vihassa, ja tämä antaa pikkusen perspektiiviä tämä Palestiina-Israel-konflikti nyt siihen nähden, että vasemmisto on huutanut meidän oikeistolaisten juutalaisvihaa ja antisemitismiä vuosikaudet, ja, nyt kun olisi mahdollisuus puolustaa juutalaisia, niin on itse asiassa heittämässä juutalaiset susille ja toistavat itse kuorossa tätä From the River to the Sea kansanmurhaa yllyttävää lausetta, mutta tämä historia, niin kuin mä kirjoittanut vuosi sitten, Facebookissa, niin vasemmisto Israel ja ja juutalaisviha juontaa juurensa Neuvostoliiton aikoihin, ja silloin aikoinaan tuota Lähi-Itää pidettiin suurvaltapolitiikan niin kuin, proksialueena, jossa Israel, tai USA tuki Israelia, ja, ja tuota, Neuvostoliitto sitten ä, islamistisia valtioita siinä ympärillä, ja, ja tuota, Israel oli tuolloin ja tämmöisen USA imperialismin, niin kuin, ä, kalsein ilmentymä tuolla Lähi-idässä, jota sitten neuvostovoimat ä, ohjeesti länsimaisia kommunisteja ja sosiaalista ja muita hyödyllisiä hölmöjä Suomessakin vastustamaan sitten Israelia kaikki voimia. Tämä Israel viha kumpuaa edelleen näinä päivinä sieltä Neuvostoliiton informaatiosodan ajoilta vuosikymmenien takaa. Ja, ja tuota, tästä syystä SDP lisäksi myös vasemmistoliitossa on vahva pro-Palestiina, pro-islamisti-klikki, äh, joka vastustaa Israelia kaikin voimin. Ymmärtääkseni vihreässä on myös ja niin edespäin, niin edespäin. Mutta mennään eteenpäin. SDP Johannes Koskinen sitten vastasi äh, saamaan, SDP:n myöhemmin saamaan kritiikkiin. Ja, ja tuota, hänen logiikka lopulta oli se, että humanitaarinen ja taloudellinen tuki on välttämätöntä ja se tulee kytkeä syvälliseen uudistusprosessiin, jossa kansalaisyhteiskunta voimistuu oikeutetuksi vallankäyttäjäksi ohi ääriliikkeiden. No, kaunis ajatus tietysti, mutta jos peilataan ihan historiaa, niin kuinka hyvin Palestiina ja Gaasaan annettu humanitaarinen ja taloudellinen tuki on toiminut, niin kaikki tietää, että iso osa siitä rahasta on mennyt Hamasin terroritunneleihin ja Hamasin johtajien taskuihin. Ja kuinka todennäköisenä me voidaan pitää sellaista tilannetta, jossa kansalaisyhteiskunta Palestiinassa ottaisi vallan takaisin itselleen, demokratia alkaisi kukkimaan ja Hamasin ja Fatahin kaltaiset äärijärjestöt tai terroristijärjestöt saataisiin pois vallankahvasta, niin en pidä erityisenkään todennäköisenä siihen nähden, että jopa länsirannalla lähes 80 prosenttia palestiinalaisista sanoo, että he tukevat tätä Hamasin taannosta hyökkäystä ja he allekirjoittaa tämän palestiinan vapauttamisen joelta merelle eli käytännössä israelilaisten ja juutalaisten kansanmurhaa, niin, niin, minä en oikein näe, että mikä se tapa olisi, jolla lisää rahaa Hamasille äh, kanavoimalla, niin, niin, mahdollisesti saataisiin rauha, äh, rauha, tuohon maailman kol kolkkaan. Samalla tavalla on raportoitu siitä, ja palestinalaiset on tehnyt kyselytutkimuksen, ja, ja tästä siis Hamasin tuesta palestinalaisalueella, jopa 40 prosenttia palestiinalaisista tukee Hamasia palestiinalaisalueella ja, ja, ja tuota, muut puolueet ja, ja järjestöt on, on siellä niin kuin vähemmistöasemassa, niin, niin minä en näe tässä SDPn esityksessä mitään semmoista koukkua, jolla, jolla Hamas esimerkiksi luovuttaisi oman valtansa, vaan päinvastoin, jos Hamas tunnustettaisiin, anteeksi, Palestina tunnustettaisiin valtiona, niin se antaisi enemmän legitimiteettiä näille Palestinan äh, siiven suojassa oleville äärijärjestöille, erityisesti Hamasille, ajatella, että hei, Nythän meillä on vasta oikeutus puolustaa itsemme, kun me olemme tällainen ihan oikea valtio. Ja jälleen kerran me oltaisiin annettu Hamas-terroristijärjestölle yksi pykälä periksi, Siinä, että he, he murhaa ihmisiä, he ampuu tuhansittain raketteja summan mutiikassaan, israelilaisia sivilikohteisia yrittää kaikin keinon. Heillä siis Hamasilla on omassa ohjelmassaan, on tavoitteena juutalaisvaltion tuhoaminen ja Israelin kansanmurha. Niin annetaanko me näille ihmisille nyt periksi? Ja toisekseen, vaikkei annetaskaan periksi, mutta tehtäisiin SDP. Tuota, sanoo, niin pystyykö tuommoinen 6000 sotilaan palestiinan vapautusarmeija taistelemaan Hamasilta vallan takaisin demokraattista päätöksentekoa varten, vai voisiko käydä sittenkin niin, että erittäin suosittu äärijärjestö ja erittäin iso semmoinen niin pystyy ottaan käytännössä vallan itselleen tuolla tulevilla mahdollisilla palestiinalaisalueilla ja sillä tavalla taivuttelemaan tuota, Palestiinasta tämmöisen terroristijärjestön alaisen terroristivaltion. Luuletteko, että tässä on tuota, eräs Hamasin johtajista, lapselle on laitettu jihadistihuivia ase käteen, niin, niin, mitä, mitä luulette, mitä luulette, onko tällä tavalla aivopestoa kansaa ja, ja, ja silti vankkaa suosiota Palestiinassa kannattava tai alueella ä, saava hamas niin, niin, onko se taipumassa demokratiaan vai haluaako se kaiken vallan itselleen? Jos mietitte, että kuka tämä kaveri, kaveri on, niin tämä on siis Jahua ä, Sinuar, ja, ja tuota, yksi Hamasin johtajista, hänellä on semmoinen kiva li, li, liikanimi tai lisänimi kuin Kaan teurasta teurastaja. Eittämättä supermiellyttävä kaveri ja just semmoinen, jonka esimerkiksi Demaarit ja vasemmistoliittolaiset haluaisivat palestinalaisalueelle valtaa. Ollaan nyt rehellisiä. Jos palestinan valtio tunnustetaan, niin Hamas saa siitä merkittävän äh, boostin itselleen, se saa lisää legitimiteettiä. Ja se saa äh, syyn jatkaa omaa terroriaan, koska se sillä annetaan silloin signaali, että ihmisiä murhaamalla, terroristi-iskuilla, äärimmäisen brutaalilla väkivallalla äh, ja, ja ihmisiä kurittamalla, niin palestinalaisia kuin israelilaisiakin, niin voi saada valtaa, voi saada läpi ne tavoitteet, ne poliittiset tavoitteet, mitä heillä on. Eli käytännössä äh, tuon palestinalaisalueiden kääntäminen tämmöiseksi. Tuota, Afganistanin kaltaiseksi, <coughs> ultrakonservatiiviseksi äh, islamistiteokratiaksi. Ja en malta olla, siis et näinhän siinä tulee käymään, jos äh, tuota, Palestinan valtio laajasti tunnustetaan ja, ja aloitetaan sellainen prosessi, jossa Palestinasta tulee itsenäinen valtio ennen kuin äh, <coughs> esimerkiksi Palestiina on sitoutunut kahden valtion malliin ennen kuin Hamasin johtajat on luovutettu Palestiinasta tuomiolle kansainväliseen ihmisoikeustuomioistuimeen, ennen kuin Hamas on, on tuota, <coughs> heivattu Palestiinasta kokonaan pois, ennen kuin, <coughs> kuin väkivaltaa on lopetettu ja <coughs> niin edespäin. Mä, niin kuin mä, mä olen sanonut tästä, tästä aikaisemminkin, että Palestina suojelemille ihadistelle annetta signaali, että juutalaisia murhaamalla saa oman valtion ja se kiihdyttäisi vain terrorismia, jos tähän SDPn äh, tuota, vaatimukseen äh, suostuttaisiin. Mä en malta olla muistuttamassa siitä, että et Hamasilla on mahdollisuus rauhaan, vaikka heti. Luovuttakaa panttivangi, luovuttakaa tuota, Hamasin johtajat, sotarikoksissa vastuussa olevat johtajat ja suostukaa rauhanneuvotteluihin, ja sen jälkeen voidaan neuvotella siitä kahden valtion mallista sitten kansainvälisen yhteisön tuella. Ja mun mielestä meidän kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo oli tässä hyvillä linjoilla ää, tuota, ja, ja sanoi sen ääneen, että ensin tulitauko, sitten rauhanprosessia, sitten katsotaan myöhemmin. Ja se totta kai tarkoittaa sitä, että panttivangit on luovutettu ja, ja tuota, väkivalta on lopetettu. Enää ei kouluista ja, ja moskeja, ammuta äh, Gaasan kaistaleelta, niin, niin raketteja tuonne <coughs> Israeliin ja sivilikohteisiin ja niin edespäin, niin edespäin. Mutta vielä pähkinänkuoressa, missään tapauksessa Palestiinaa ja Hamasia ei pidä palkita niiden terrorismista ja niiden hautomasta terrorismista myöntämällä nyt heille oman valtion Suomen ei pidä olla tämmöisessä teatteriesityksessä, terrorismia kiihdyttävässä sellaisessa millään tavalla mukana, vaan vaatimuksen täytyy olla tiukka. Ensin panttivangit, is, israelilaiset panttivangit luovutetaan takaisin Israeliin, sotarikolliset Hamasin riveistä luovutetaan tuomiolle ja suostutaan rauhanneuvotteluihin ja sen jälkeen neuvotellaan siitä kahden valtion mallista ja sitten kun se on valmis, niin sitten Palestiinalle myönnetään valtiostatus, kun tämä tuota, kahden, valtion, mal, kahden valtion mallin sopimus on valmis. Mutta sen pidemmittä puhetta täältä tähän palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.